Tehdään tämmöinen asiavideo. Tässä on pinkki. Niin, asiavideo. Tämmöinen molempien kanavalle. Ja siis meillä on tulossa semmoinen video. Ja katsokaa ton GoPro-kameraa. Mut meillä on tulossa semmoinen Best Watch Jack-video. Pinkki sano moi. Sano Pinkki moi. Sano YouTubelle moi. Ei, se nyt on. Pinkki, hei. Pinkki. Pinkki. Ja nyt tulee Best Watch Jack-video ja sit... Ei oo enää. Idiootti. Nyt on tuolla, sä saat sitten videon lopussa. Ja sit meillä tulee My Day huomisesta aamusta lähtien. Tää sataa ihan hirveesti. Sato äsken ja kaata maunaa. No kuvattiin äsken toinen video, mutta toi lopetti sen. Joo, vahingossa. Mitä sä syöt? Sitä jauhelihaa. Me syötiin äsken jotain perunaa ja jauhelihaa juttua. Ihmeen. Ei toi tiputteli vähän. Mulla tippui vaan yksi könkkö. Könkkö! Tää on ton kokoinen. Miten niin? Se oli tän kokoinen. No hei, tuolla tippu muussi lattialle. En mä syönyt muussia, se oli perunaa. No peruna sitten. Oh. Ja siis, nyt tulee semmoinen mokailut videokin varmaan huomenna Maideista. Ja me kuvataan täällä. Ja se Maide on aika pitkä sitten varmaan. Et älkää ihmetäkö. Joo. Mutta mä luulen, että mä kuvaan omalla puhelimellani. Säkin saat kuvata. Hyvä. Mutta mennään siis asiaan. Eli siis tolla on kanava Miisu Miusu. Eli siinä keskellä tulee Miisu, niin väli Miusu. Joo. Ei yhteen. Ei yhteen, tai sitä ei löydy. Mun käsi näyttää hirveän isolta tässä. Oikeesti. Mun käsi on tosi... Mun käsi on oikeesti paljon pienempi, mutta se näyttää tässä ihan hirveän isolta. Ja mun ranne. Käsikin. Mun pää näyttää ihan sika pieneltä. Tosi hiukset tosi. Joo. Ja siis pistäkää meille videoaiheita. Ja ne, jotka on kattonut mun videoita, jos löydätte tämän kanavan, niin tilatkaa ihmeessä, niin saadaan Venäjällekin 10 tilaajaa, eikö siis 15 tilaajaa. Ja mulla tulee toi... Mikä se on? Jos mä saan 20 tilaajaa, mulla tulee se video. 2 tilaajan spesiaali. 20 tilaajan spesiaali. Niin, Mulla tuli 1 tilaajan spesiaali joskus silloin, kun mä sain 1 tilaajan. Mä olin ihan innoissaan silleen. Siis ensiksi tulee 10 tilaajan spesiaali ja sitten tulee 20 tilaajan spesiaali. Eli me mennään näissä 10. Joo, mennään 10. Mullakin tulee 10, vaikka mulla on 15. Joo, ja meillä tulee... Oh, vitsi. Mä kaaduin tän päälle. Joo. Mut joo, meillä tulee yhteinen spesiaalikin. Onks tuolla likas? Et peso. Ja siis me ei olla sisvoja. Oikeesti, siis me oltiin tuolla uimaradalla silloin 200. Niin me etittiin meidän puhelimia. Niin joku nainen oli siis löytänyt mun puhelimen. Niin se kysyy meiltä, että ollaanko me siskoksia ja sellaista. Niin se oikeesti luuli, että me ollaan siskoksia. Vaikka me ei siis olla. Että Me ollaan ihan vaan- vaan tiedoksi Me ollaan tunnettu sinulle vuosi. naiselle, kuka olitkaan. Niin, Ettei jos me katsotaan. ei olla siskoksia. Ja. Oi, nyt siellä rupesi päästä aurinko. Oh shit! Miksi mä sanoin voi paska? En mä tiedä. No voi, mikä on? Voi, oh summer. Voi aurinko! Voi kesä. Voi kesä. Voi summer. Oh shit. Pienet turkoskin. Pidä itse. Sori tosta, toi on vähän idioottiaisuus. Et älkää Me ottako pelattiin 3 tuntia aamulla Minecraftia. Sä sanot sen julkisesti. Väliä. Mut nähdään seuraavassa videossa. Sori kun me ollaan liian kaukana. Moro!